No siis älykkyys on tämmöinen, jota ei ole olemassa sinällään, se on tämmöinen sopimus. On sovittu, että tietyt asiat muodostavat ihmisen älykkyyden. Ja älykkyystesteissä yleisesti käytetään, kysytään just tämmöisiä kielellis-matemaattisia tehtävää tai tämmöisiä käden ja silmän yhteistyötä vaativia tehtäviä. Voi olla, että se kielellinen osuus jätetään pois siitä sitten, tai joka tapauksessa niitä on hyvin monenlaisia testejä ja menetelmiä, joita siinä voidaan käyttää, ja sitten sanotaan, että niiden tulos on se, mikä on ihmisen älykkyys. Siis bittaus ja itse tämä älykkyys on kaksi eri asiaa, mutta itse älykkyydellä minä tarkoitan päättelykykyä, ongelmanratkaisukykyä ja kykyä oppia uusia asioita. Ja ne on niin kuin ne perusasiat ja niitä yritetään sitten mitata eri konsteilla. Jos mitataan Suomessa jotain samankaltaisia ryhmiä, niin voidaan viedä aika pitkälle sitä eri omiin sanavarastoihin ja tällaisiin, mutta jos tehdään kansainvälisiä vertailuja, niin silloin käytetään semmoisia testejä, joissa niin kuin tätä mitataan pääasiallisesti just erilaisilla. Jos ei tarvitse käyttää sanoja lainkaan, jos ei tarvitse käyttää niin kuin mitään sellaista, joka edellyttää jotain kulttuuritietoa, että et se vaihtelee. Mutta siis tällainen niin kuin pärjääminen uudessa tilanteessa, niin kuin hoksaaminen, niin se on se, mitä älykkyydellä tarkoittaa. Se ei ole sama asia kuin viisaus, se ei ole sama asia kiltteys, se ei ole sama asia kuin siis lukematon määrä tällaisia muita, harkintakyky, vaan se on, niin kuin, se on älykkyyttä ja se on aika tärkeä ominaisuus. Tämä kulttuurisidonnaisuus älykkyyteen, se on varmaan yksi tärkeimmistä asioista, joka herättää keskustelua, mutta entä sitten älykkyyden periytyväisyys, periytyykö älykkyys? No siis nämä Vanhasen ja Linnin niin kuin viittaamat tulokset, niin, on, niin niissä on aika paljon tätä, mutta niin kuin tiedätte, niin tämä on sellainen kysymys, että siihen vastaaminen on suurin piirtein sama asia kuin, niin kuin ampuisi itseltään jalat alta tai jotain tällaista. Niin, te olette kuitenkin kirjoittanut asiasta. No minä sanoisin, tavallaan samalla linjalla kuin minä muotoilisin asian, niin kuin mä sanoin aluksi, niin että ne, jotka sanovat, että tässä ei ole mitään niin kuin, ei älykkyydellä ei ole minkäännäköisiä niin kuin periytyvyyttä, vaan kaikki tulee kasvatuksesta. Ne, jotka sanoo, että ei ole olemassa mitään keskimääräisiä eroja erilaisten väestöryhmien välillä, niin niiden pitäisi vähitellen ruveta todella tuomaan empiiristä aineistoa sille. No, kysymys sitten Nevalaiselle. Miksi älykkyys ei periytyisi niin kuin muut ominaisuudet? Siis ihmisen kyvyt, totta kai, kyllähän ne nyt suvuissa kulkee, sitä kukaan kiistä. Siis totta kai sekä ympäristö että se geenit vaikuttavat siihen, minkälainen ihmisestä tulee. Se on kiistämätön tosiasia. Mutta sitten jos aletaan väittää, että tietyt kansakunnat ovat kehittyneet niin kuin muita tyhmemmiksi, niin sitä ei kyllä psykologisilla testeillä pystytä todistamaan näillä testeillä ainakaan, mitä meillä on käytössä tällä hetkellä. Onko nyt niin, että tämä on niin tulenarka aihe poliittisesti ja yhteiskunnallisesti, että siihen ei sen takia uskalleta tarttua, eli näitä vastaväitteitä ei lähdetä todistamaan vastaan Vanhasta ja Linniä. No, siis, ei haluta sohia muurahaispesää. No siis kyllä sanotaan niin, että päinvastoin on erittäin niin kuin luontevaa ja edullista sanoa, että Linja Vanhanen ovat täysin väärässä ja eivät tiedä mistä puhuvat ja käyttävät väärin aineistoja ja kaikkea tällaista, mutta kun näkisi ensimmäisen sellaisen niin kuin konkreettisen osoituksen siitä, että näin todella on, niin se olisi hirveän hyvä. Onko kyse sitten poliittisesta korrektiudesta, että tällaisesta ei voi puhua? No ei, minun mielestä siis. Kyllähän Suomessa siis tämä ilmiö on tuttu toki. Kiinalaisia ei Suomessa kauheasti heidän politiikkaansa vastusteta julkisuudessa sattuneista syistä, koska siinä on kaupalliset edut kyseessä, mutta että se on kummallista, että nämä psykologiset testit on yksi kaksi semmoinen, jossa tämä asia voitaisiin unohtaa. Mä en tiedä yhteiskunnallisesta keskustelusta, mutta sen mä tiedän, että psykologiset testit, niihin kyllä vaikuttaa hyvin paljon se kulttuuri, kasvatus, missä lapsi elää tai aikuinen yhtä lailla ja niiden tuloksiin, ja sen takia nämä psykologian ottaminen tähän keppihevoseksi on kaukaa haettua. No siis mulle perussyy tähän
koko keskustelu osallistuminen on juuri se, että mä inhoan tällaista poliittista korrektiutta, siis sitä, että pyritään rajoittamaan tutkimuksen käyttöä sen takia, että se tuottaa jotain moraalisesti epäilyttäviä tuloksia. Et siis monet mun kollegat on niin kuin, siis niiden, tai sanotaan se, mitä mä niin kuin vastustan, on just tällainen, sanoisiko, hömppätutkimus, että jossa käytetään turhia käsitteitä ja sitä vastaan taistelen, mutta että silloin kun kyse on niin kuin asiallisesta tiedosta, erittäin niin kuin todella siis harvinaisen laajoista aineistosta, että siis tässähän nyt käytetään hyväkseen myös YK:n kaikkia mahdollisia tilastoja ja yhdistetään niitä just näihin älykkyystutkimustietoihin, niin just se, että niitä käytetään hyväksi, niin se on erittäin hieno asia. Käännetään kysymys sitten toisinpäin. Miksi tämä Vanhasen ja Linnin tieto tai heidän väittämänsä eivät olisi rasistisia? Ne ei ole rasistisia siitä yksinkertaisesta syystä, että ne perustuu mun nähdäkseni vaan niin kuin sellaiseen olemassa olevaan tietoon, joka on todella tarkistettu. Siis tässä on myös kyllä aika monia sellaisia tutkijoita. Ilman arvoasetelmia, joo. Tässä on myös aika paljon sellaisia tutkijoita, jotka on vielä töissä yliopistoissa. Ja jos he olisi tehneet niin kuin yhdenkin, voi sanoa, siis todella niin kuin käyttäneet aineistoja väärin, vääristeleet aineistoja, niin he olisi niin kuin lentäneet jo kauan sitten, kun leppäkeihää tulossa.